Playereiden MVP Janne Kettunen ansaitusti. Erittäin vahvan kevään pelannut ja joukkueen kultakypäränä ja tänäänkin ison tasoitusmaalin tai tämän meidän korkean mailan, niin, mutta että mies oikeaan aikaan oikeassa paikassa ja se, että hän antoi hyvin paljon tulosta, mutta että myös erittäin esimerkillinen pelaaja, niin kuin tunnollinen, energinen, karvaava, vahva kamppailemaan, tekee joukkueelle kaiken sen, että mitä niin kuin kaikki muutkin tekee, että ei vain ainoastaan, että minä olen antamassa pisteitä, vaan että se työmäärä on erittäin